I was a gay boy. Mitä vittu sitä laulaa? Mitä? Piti laulaa. Ai noin jo. Kaikki noin gay boy. My friend Bill is so gay, but I feel like... Aha, okei, mä tuun. Joo, moi. Pitu hienoa. Adastra on nyt valmis. Eli on purkista ja... Nyt katsotaan kaikki paskat lauluraidat, eli tyyliin kaikki poistetaan ja vetää uudestaan. Ei, moi moi. Hei. Moi, mä oon kyllä trummut. Man Mark Zulu on semmonen aika erikoisnäköinen biisi Adastralle, koska siinä on tota... Periaatteessa aika rock'n'rollia noin muuten keskitentä. Aika puhtaa fiilistelen meininkiä. Levy progressiivisesti biisi. Osittain kyllä joo. Kaverista, joka... Alright. Minä sanon kaikille teille uskovaisille, kaikki te, jotka makasit kotona pippelin kipeänä, hyvyreikä tulessa, nostaa ylös, halleluja, Jeesuksen nimessä, Jeesus paremmin 2000 vuotta sitten, viime yönä laitatko hukkua suuhun? Kyllä, näin tein. Tää tietysti tietysti te, mut mä osaan ottaa, koska kun Jussi on opettanut mulla vähän, niin mä voisin vähän näyttää, mitä Jussi on näyttänyt mulle pari sen keksimään ruuppukoppiin.
Anna.